What's up, brother? Siis Sorkistarhas on niin väärin. Sanatkin pitää lopettaa. Konnichiwa, watashi wa Riki desu. Kanssa yoroshiku onegaishimasu. Mä oon yrittänyt tehdä itseäni 10 kertaa. Mä vielä mun ranteet auki vähintään pari kertaa viikossa. Elämä on tylsä. Siis näetkö tänään sen ilman minkälainen paita sillä oli? Siis joo. Siis niin 80s. Siis niin vanhanaikaista. Niin. No mä kuuntelen goottirockia. No niin mäkin. Joo mä oon taas Pragi Hablas veli. Sain todella huonon numeron viime fysiikan esseestä. Sain 9, koska olin kirjoittanut 10 sivua, vaikka minun olisi pitänyt kirjoittaa 20 sivua. Silloin olisin saanut 10 fysiikasta. Jumala on luonut kaiken elollisen. Me ei saa tappaa eläimiä. Niin. Ei hevi oo pelkkää soittimien paukuttamista ja yrisemistä. Se on taidetta. No mä kuuntelen sellaista japanilaista rockia. Mä kuuntelen sellaista japanilaista popsia. Ja näitte sen uuden kundin meidän koulussa. Joo, se oli niin hottis. Se oli Räpissä siinä on yksi. Se on nainen. Ja toiseksi on viina. Nykyajan nuoret eivät lue kokeisiin tarpeeksi. Heidän pitäisi aloittaa lukeminen jo ainakin 3 viikkoa ennen koetta ja lukea päivässä ainakin 10 tuntia. Mä olen laittu puparuohon. Mä olen mukaan. Love. Kuunnelkaa vaikka Twisted Sisteria. Tai AC/DC. Tai Metallicaa. Tai Metal. Kawaii. I must be emo. Onks mun mäikit hyviä? No, mä uskon saatanaa ja helvettiin. Mut ei vaan. Mä tapaan niitten. Päivää! Oi vitsi, mun pitää mennä viivaa 10. Mun pitää mennä lisää vähän leikkiin. Mun treffit illalla yhden hottiksen kundinkaan. What's up, brother? No mä kuuntelen sellaista japanilaista. Oi vitsi, tää on kaunis. Mä koko ajan. Kato mitkä jenkkikset. Siis ei, sulla siis saat olla sikalaiha. No älä nyt, sä oot laajempi. No eikö sä? Madame. Toitu. No niin, älä syytte. Nykyajan nuoret eivät lue kokeisiin, vaikka heidän pitäisi aloittaa lukeminen.